on omituinen. On tosi kevyt vetää se käynti. 62-kuutioinen saha kumminkin. Terve! Nyt otetaan Vevorin mörkö vähän lähempään tarkasteluun. Tämähän silloin unboxattiin ja vähän koekäytettiin sitä. Mutta katsotaan nyt, saataisiko vähän ruuvia sietämällä siihen vähän kierrosta. Se oli aikamoinen turisio. Ja toisekseen, nyt on Oregonin ketju mulla tää. Josta mä voin käypi, kun tässä on 76 vetolenkkiä tässä Vevorin ketjussa. Ja se Oregoni on 78. Ja tässä pietu lukko, että Husqvarna, Jonsered, Dolmar, Oleomakki ja Sindaiva, mutta eipä lue Vevoria tässä. Mitäs ihmettä pietu? Ja onko Sindaiva, niin vieläkö se Sindaiva on olemassa vai tekeekö se vai onko se nykyään tuo Ekko? Tiedätkö sinä pietu, tiedätkö? Laitapa se ketju paikalleen tuohon. Laitatko? Niin. Meinaisitko sen viiä sitä? No niin. Pietu se auttaa näissä hommissa. Joo. Ja semmonen homma kävi tässä vielä. Semmonen homma, hassu homma, että tuli tuon Vevorin kanssa juttua tästä sahasta vähän. Niitä mä oon vähän tehty niin kuin kaupallisessa yhteistyössä. Ei paljon, mutta vähän sen on. Minä omilla rahoilla tämän kyllä ostanut. Mutta ne heitti mulle linkin tähän, että jos tämän videon jälkeen haluatte itsellenne ostaa tämmöisen sahan, niin tuolta lisätiedoista se linkki ja sitä kautta kun menette ostamaan, niin tuotta vähän tätä kanavataan. Oltais Pietun kanssa tosi kiitollisia. Joko sinä Pietu aukasit sen ketju? Hyvä, annapas tänne nyt se. Ops. No niin, annapa tänne. Joo, Pietu unboxasi tämän, kato, näin nätisti. Hyvä, minä otan tämän ketjun, niin suot sinä sen pitää. Joo, eli ajettiin tuohon niitä isoja koivutukkia silloin jo keväällä, oli vielä luntakin silloin. Niin sahataanpas ne nyt tällä. Sitä vartenhan minä tämän vähän ostinkin. Kun tässä on tämmönen ihan julmettu laippa, 20 tuumman laippa, niin männöö kerralla isostakin koivusta. Se on kun vaan antaa pätkiä vuonna, niin hyvä tulla. Ei tarvi kikkailla. Katsotaan käypikö tämä Oregoni. Vai pitäisikö meidän nyt ensin sahata tuolla testikiekko tuolla omalla ketjulla ja sitten laitetaan tämä Oregoni ja kellotetaan ajat. Niin myö Pietu tehdään. Joo. Sahataan ensin tällä omalla pari kiekkoa ja verrataan sitten tuohon Oregonin ketjuun, että kannattaako hankkia ihan omaa ketju tähän sitten. Kun ootte tilannut sitä linkin kautta. Mulla on nimittäin joku Kiinan saha ollut ja kyllä niissä on käytettävyys parantunut, kun on pistänyt ihan kunnon ketju. No niin, hyvä. Mutta katsotaan nyt se polttoainetilanne, Pietu. Sinun se pitää mennä Pietu kohta häkkiin, kun sinä et osaa olla nykyään yhtä aloilla. Koko ajan pitää höyrytä ja hyppiä siinä. No tuletko sinä reppu selkään sitten? Katsotaan, onko teillä polttoainetta. No eipä paljon oo, pitää se kuule tankata. Niin, pitää tankata Pietu. Nyt. Noin. No, nyt iso tankki on tässä. Noin. 4 litraa meni niin, että hurahti. Tai 4 desiä. Nämä Kiinassa on nämä korkit aina vähän arvotus, mutta jospa tämä pitäisi. Ei pidä nyt liikkaa kyllä ehkä kehua tätä sahaa, kun te ette sitten tilloa tätä. Ei vuoda, hyvä. Tästä räketjuöljy Pietu. Sitä on ihan riittävästi. Hyvä homma. Joo, lähdetään kokeilemaan, mutta niille, jotka ei vielä tiedä, niin tämähän on tämmönen 62 kuution saha, 20 tuuma, eli melkein puolen metrin laipalla oleva. Noin 100 euron satasen sahaa niin sanotusti. 100 euron saha. Niin katsotaanhan mitenkä pärjää tuommoisissa
aika jytäköissä koivussa, jotka on koko kesän kuivanut tuossa kentällä vielä, niin ne ei ole siitä ainakaan pehmentynyt, voin sanoa. Tuossa on muuten vielä vanha kypärä ja Oregonin tämmönen, ei mitään vikkoa on, mutta onhan tällä jo ikke ja tässä ei humpat soi, niin investoin tuommoisen Tilhi Advance X-Vent Soundiin. Tässä on Bluetooth, niin onpa muuten hyvä tulla raivatessa. Ai että. Niin pitäähän sitä nyt ruveta käyttämään sahatessakin. Pitää vähän ruveta ehkä noiden turvavarusteisiin nyt keskittymään. Tuossa nimittäin kun tuota palstoa raivasin pari ensimmäistä päivää hurjuksissa, niin ihan normaali nuo kuulokkeet, radiokuulokkeet piässä, ei mitään suojalasia eikä mitään. Eihän se kun nopeasti tankillisen pyyhkässöön, niin mitään siinä satuu, mutta tuohon silmän alle lenti joku risuva mikä keppili, ollut sille, että veret lähti, niin silläpä sen jälkeen kävin tämä kypärä naulasta ja pistin kiltisti piää. Niin kyllä nyt pitää oikeasti ruveta vähän miettimään näitä varusteitakin. Se on liian myöhäistä sitten, kun silmä puhki ja se jalka poikki ja housut on tuolla naulassa tai sitten kypärä on tuossa jossain auton peräkontissa. Käyttäkää ihmiset työkkiä. Suojavarusteita aina kun sahojen kanssa pellot. Joo, tässäpä on tämmönen aika järreä tyvitukki, jos kahtoo, niin 45 senttiä on tämä halakasi. Just yltää tämä 20-tuumainen laippa tästä läpi. Hyvä homma. Sehän ei ole kun antaa vaan laskea sinkki suorana, niin ruppe pölliä tulee. Siitä on kyllä tykännyt, mitä nyt muutaman kerran on tätä käynnistänyt, niin tosi hyvä on lähtemään käyntiin. Nythän se ei tietenkään lähde, kun mä niin kehun. Ostan vaan ryyppypiälle ja... Hetkinen, mitenkäs tämä näytyy? Mitenkäs tämä nyt, että mä ryyppy pysy piälle? No nyt pysyy. Hyvä. Ja sitten ei kun vetoi. Tässä on vaan niin jännä tämä käynnistyskoneisto, että tämä on melkein tälleen muassa käynnistetty. On tosi kevyt. Tosi kevyt vettä käynti. Ja nätisti pyörii. Pitäisikö nämä laittaa nämä kuulosuojaimet? Ei käy niin kuin viimeksi siinä kiekkotestissä, että kuulosuojaimet oli kyllä päässä, mutta ei korvi. Nää, hyvä. Ai niin, mitä kiekkoja piti sanoa. Tää rupesi jo pölliä sanoa. Meetään muutama kiekko ensin tällä vakioterällä, mikä tuli mukana, ja vaihdetaan sitten tuo Oregonin keitto. Katsotaanko mitään eroa ajassa. Aika hyvin meni. Hyvinhän tämä mennään tällä omalla. On nimittäin jo vähän kuivunut tämä koivu, niin ketkä tietää, niin se muuttuu aika kovaksi. Toinen kiekko.
Eipä kyllä yhtä hullumpi noin. Olikohan 115 € tämä saha. Suottaa kun sitä linkkiä painatta, niin suottaa olla vielä halvempikin. Käykäähän kaatomassa, se ei maksa mitään, kun käytte kurkkoamassa sinne linkin taakse, niin suottaa yllättyä tästä hinnasta. Ihan pätevä vähän hintasekseen tuntuu olevan, jos vaan sitten kestää. Sitähän ei voi tietää vasta sitten kun ajan kanssa. Ketju ainakin löystyy jo vähän se. Mutta vaihdetaan nyt se Oregonin ketju ja katsotaan mitä sitten tapahtuu. Joo. Vähän se ehkä yrittää repiä tuo ketju. Mutta kyllä tästä ihan tämmöstä järkevän näköistä purua irtoaa. Suht kivuttomasti meni vielä tuommoinen 45 senttinen. Mä veikkaan kun ketju vaihdetaan, niin meno ei kun parannu. Ja jokuhan taas sillä kommenteissa siinä unboxinkin videolla sanoi tästä pakoputkestakin ja jonkun videonkin katoa, että tiellä on joku katalysaattorin tapainen, että vaan kun aukasis tämä pakari ja purkas sieltä ne hilut poikken, niin se vielä innostus sitä entisestä. Mutta mennään nyt tälleen se ainakin vähän aikaa. Sittenhän se kun ruppee sinne sitä nokkea ja muuta kerreemään, niin varmaan sitten ruppee tukkoon menee. Ahistamaan ruppee sitten, mutta minä saa ihan tuolla pienkonepensalla. En minä tiedä nokkeeko se sitten niin pahasti kuin tuo sekopensa. Sekojen pensa. No ei, sahaa raivurella sahaa kyllä ihan itse sekoitetulla ja taitaa tuo ekkokin pyöriä tuolla ihan itse sekoitetulla, mutta tähän tankkasi ihan tuota aspenia ja hyvinhän tuo pello. Ei voi moittia. Tietääkö joku muuten, mitenkä se tuo voitelu noissa pienkonepensoissa männöö? 2,5% minä olen käyttänyt näissä itse sekoitetuissa, mutta entäs tuo valmis pienkonepensa 2 tahti, niin mikä siinä on se seos, öljyseos? Lukisiko se siinä purkissa jossain? No mitenkä ne pello? Tämä on tuossa silleen laitettu, että ei lahjat riitä minulla tähän selvittelyyn. Nämä ne on monesti semmosia. Tää pöydälle laitto, niin sopi sitten auki. Katsotaan. Näin. Näin. Ei, nyt se meni tuonne ja tuli lisää vaan näitä. Otapas nyt. Mitenkä tämä voi olla näin hankalat? Minusta lääkiksen ja tuonne kun niitä pääsykokkeita, niin minusta ihan riittävä koe olisi tämmönen teräketjun selvittely sinne. Kyllä sinne jo lahjattomat jääs ilman opiskelupaikkaa. Esimerkiksi minä en olisi päässyt lääkikseen, jos tämä olisi lääkiksen pääsykoe tämmönen. Älykoe. Enkä varmaan mensankaan jäseneksi kyllä pääsisi. Pitäisiköhän tähän nyt keskittyä. Tuleeko tästä tuossa semmonen fiasko? Siellä seuraajat tietää näistä minun teräketjun vaihoista aina, että ne ei ole aina mennyt ihan niinku putkeen. Nyt ollaan jo lähellä. Tuosta kun tästä. Yes. Nyt jännitettä käypikö tämä tää. Ja mennäänkö oikein päin. Että on vanha poikkeen. Ei ollut pöllömpi ketju tämä mukana tullutkaan. Kokeillaanpas tätä Oregonia. Mikähän tämä oli? Olikohan tämä Advance katti? Se pietun ketalle söi sen laatikon, niin en muista ennen mikä tämä oli. Advance katti se ehkä oli. Onpa pitkän oloinen tämä ketju. Käypiköhän tämä tähän esiin? No, eipähän se käy. Ei meillä riitä kiristysvaraa tässä. No kun arvelit, ei se nyt parista vetolenkistä olekin. Niin. Arvelit, että parempi liian pitkä kuin liian lyhyt, mutta
Se varmaan olisi se 74 vetolenkkiä sitten käännyttää. Oi hitsi, tuohon se ottaa kato kiinni, ei se kiristy enemmän. Ja näin löysälle jääpy. Pitäisiköhän meidän kokeilla? Kokeillaan. Siihen voi nyt koppapielle, niin hyvää se on. Jospa se edes muutaman kiekon antaisi sahata ennen kuin se lentää sitä poikki ja kimppoo nuomua. Muutama kiekko. Niin suottaisi vähän osviittoa, että onko tämmöistä, kannattaako tämmöiseen hommata sitten Oregonin ketju jo suosiolla. Ei tuo kyllä pöllömpi ollut tuo oma sakka. Ei yhtään. Mitenkin se on tuolla asti? Riittääkö tässä nyt sieltävarat? Ei hyvä, ei. Ei hyvä, ei. Se. Joo. Noin. Sitten. Tuosta. No, meidän pitää Vevorin ketjulla sahata nuo pöllit sitten. Pöllit poikki. Sitten kiristetään niin paljon kuin suo. Älähän sano! Älähän sano, kuule. Mitäs ihmettä? Kiristyykö tämä tää? Kiristyykö tämä tää? Eikä se näytti niin löysältä? Totta, no ei vielä juhlita. Ei vielä juhlita. Jes, kyllähän tämä tähän käypi. Ei mitään ongelmia. Huippujuttu. Pitäisiköhän siihen laittaa tippa teräketjuöljyä jo tähän, kun on tämä laippa aika pitkä, niin siinä mennään kumminkin varmaan aikaa, että se sopii voitelua tieltä. Niin pistetään ihan tippa tänne ketjupyörälle tätä öljyä. Tähän näin. Sohan vähän voitelua. Ihan varovasti siltä. Onko teillä edes mitään? Hui! No niin. Joo. Pikku tippa siihen. Noin. Hyvä. Sitten vähän. Näin. Oikein hyvä, ei kun kokeile. Uusi kypäräkki kohta teräketjuöljyssä. No niin. Ja nyt kokeillaan sitten tällä Oregonin ketjulla. Saisinko minä tässä tämän käynnistettyä, jos minä teen näin? Lähti hyvä. Ei ollut niin iso ero, mitä minä arvelin. Ei ollut kovin selvä tuonne. Aavistuksen pehmeämmin se meni, mutta vähän yllätti mitenkä hyvä oli tuo motorakin. Kokeillahan toinen. Huhhuh. Kukapa yllätty, käsi ylös. Voin ihan rehellisesti nostaa nyt käden ylös, vaikka onkin tämmönen vähän oma lehmä ojassa, mutta jos tämän koko se ammattisaha haluaa, ei tonni varmaan riitä. Tämän suot noin 100 €, kun käyt sieltä linkin kautta ostamassa. En tietenkään sano, että tämä on sama kuin se ammattisaha, mutta onhan se hintaerokin aivan valtava ja asia se ajaa. No mitenkä hyvä tämä on lähtemään käyntiin.
Kokeillaanpas. Mikähän patentti tässä on tässä käynnistyskahvassa? On omituinen. On tosi kevyt vetää se käynti. 62-kuutioinen saha kumminkin. Joo. Pitäisikö se ruveta sitten töihin tällä? Ihan oikeisiin töihin. No kiekot hyvä poltto. Mulla on semmonen iso varrova takka. Niin siellä poltto tämmöstä sekapuuta. Tai tämmöstä sekaalaisen muotoista puuta. Ja sitten 55 senttiseksi on nämä koivut. Niin pitää sitten sillä polttomoottorihydraulihalakojalla halakkoon nämä. Nämä ei ole vielä ensitalveksi onneksi tulossa, niin ei ole mikään kiire. Tuossa on jo tuolla on koivua aika paljon, niin niillä pärjää hyvin ensitalve. Varsinkin jos on samanlainen talvi, mitä 2 viimeistä talven, niin 5 pinometriä. Onko sitäkään mennyt puuta aina talvessa? Joo.
Pian tuo vielä tähän asti pelannut ainakin, mutta ei pian mennä kehumaan liikkua. Tää on vissy-tauko välillä. Kyllähän se tämmönen iso saha niin olisi sovi tuota polttoainetakki. Katsotaan milloinkaan loppuu bensa. Täällä kahtokkeepastu hetkinen. Joo. Huippujuttu. Näkyykö sinne? Chain Oil Max Min. Elikkä tässä sopisi jättää teräketjuöljy saantia. Onpa hyvä. Minä taidan laittaa sen vähän isommalle tämän. Vähän kuiva-oloinen tämä ketju. Niin sopii ainakin voitelua. Kyllähän sitä nyt maailmassa öljyä riittää. Käydään pikkunen meisseli ja pyöräytettä. Joo, tuo onkin kyllä hyvä ominaisuus sahassa. Laipojakin kuin eri mittaisia. Tähänkin jos laittaisi jonkun pienemmän laipan, niin sitten voisi tuossa vastaavasti pienentää tuota öljyn tuloa. Huippujuttu. Max, eli pitäisi kääntää niin kuin vastapäivää. Käännetäänpäs yksi kierros nyt vastapäivä, kun yhtä tie. Joku hetkinen, onko tämä täysillä? Se onkin täysillä. Ehkä se yhden napsun meni. Joo. No, antaapa olla sitten siinä. Ei tuota hikkoakaan samalla tavalla pietässä uudessa kypärässä kuin tuossa vanhassa. Ehkä tämä hengittää jotenkin sitten paremmin. Pietukki siellä mieltä osoittaa, mutta eipä sitä tähän nyt oikein voi ottaa kaveriksi, kun tuommoisella puolimetrisellä laipalla huitoo menemään ja sitten ei kuule tietenkään mitään, jos se lähtee jonkun perään tuonne tielle. Sitten sitä on tosi ihmeessä. Mikä äänimäin nopette. Toivottavasti ei ole kippeeksi tulossa. Poika oli ensin kuumessa ja nyt on tyttö kuumessa ja seuraavaksi taitaa olla sitten säveltäjän vuoro. Ei hyvältä kuulosta. Raivut jäpi kesken. Ja nämä polttopuuhommat. Kyllähän sitä jos ei näitä olisi. Polttopuuhommia ja tämmöisiä pihahommia. Kaveri sanoi tänään viimeksi töissä, että muuta sinäkin rivitalloon, kun noita sähköhintoja vähän parjasi, että mitenkä mennä talvella paljon sähköjä. Hinnat ja nousuu ja siirtomaksu nousuu kohta 80%, niin kuin ainakin pelottelevat silleen, niin kelläkkäistä perse asua kohta muualla. Mutta mitä ihmettä sillä rivitalossa pitää tehdä sitten? Voipiko siellä tehdä tämmöisiä hommia? En tiedä. Kaipa niitä voi. Sen takia pitäisi sitten varmaan olla joku mökki. No, sahatahan nämä, niin pian sitten Pietun kanssa kepaakota heittelee. Joko tästä loppu bensa? Niin loppu. Kyllähän se tämmönen iso saha, niin onhan se vähän janosempi kuin nuo pikkusahat. Eihän tätä miksikään semmoiseksi mökkisahaksi voi suositella. Isäntäsahana mulla on se Huskin 450, 50-kuutionen. Sillekin pärjää. Mutta tämä on kyllä hyvä tämmöisissä paksummissa puissa. Ja mietin sitäkin, kun rannalla on just tämmöisiä koivuja. Kymmeniä ja kymmeniä siinä tontin ympärillä, mitkä pitäisi kuottua. Suotahan minä tämän sinne kaatosahaksi vaikka ottaa. Tyhjähän se on. Nyt en muista kyllä kuollekseni, kun miten iso tankki tässä oli. No. Tulluuko teiltä mitään? Tulluuko teiltä mitään? Miksi teiltä nyt ei tule mitään? Mutta on bensa loppu tästä, siksi sieltä ei tule. Vevori imas koko kompikannu jo tyhjäksi. Pitääkö lisää bensassa? Otetaan Aspenia tankki. Tätä minä olen käyttänyt 10 vuotta siinä Huskissa. 450. Ei ole mitään ongelmia ikinä ollut tämän kanssa.
Ja hyvin on pelannut. Kesät ja talvet. Onhan tämä tietysti hinnakasta, mutta eipähän se nykypäivänä ole ilmasta tuo 98. Tämä taitaa olla semmonen 25 € 5 litran pönttö. Paljonko sitä tulee? 5 € litra. No se on noin puolet kalliimpaa kuin 98. Ei tietysti tarvi ostaa sitten sitä 2 tahti bensaa. 2 tahti bensun, 2 tahti öljyä. Eikä tarvi sekoitella ja tämä ei käryä ja on kyllä tykännyt. Tosin käytän minä sitä sekopensokkia sitten noissa vanhoissa raivaussahoissa ja 2511 Eskossa. Näin. No nyt tankattu. Otetaan hyvästä tankkia. Ja tämä kissahan, niin tätä kun ei tule ehkä ihan joka päivä, ei joka viikkokaan käytettyä, niin eikö se tämä pienkonebensiini säilykin paljon paremmin mitä tuo 98. Näin. Eikä vuoda korkki niin kuin monessa muussa Kiinan sahassa. No. Meidän ryyppyjä käy. No. Joo. Pitääpä selvitellä vähän näitä pölliä tästä jalosta poikki ja käydä toinen puteli vissyä. Ja minäpä sahoon nämä, niin palataan sitten asiaan. Katsotaan vieläkö Vevori on voimissa vai onko jo leikannut kiinni. Ei se vaan Vevori kesti. Eikä ollut mitään sisäänajoja, vaan heti vaan kuule kaasupohja ja isot koivut pätkiksi. Käykehän katsomassa linkkiä. Sanoinko minä jo, siellä on se linkki. Käykää tutkimassa, jos kiinnostuitte, niin kiitetään Pietun kanssa isosti, jos tillotta sieltä tämmöisen saha itselle. Niin jos tarvitte, ei tietenkään ole pakko. Ketään voi pakottaa. Jos ette tarvi, niin älkää ihmeessä tilatko mitään tämmöisellä. Onhan tämä tietysti komma ja koriste vajaan seinälle. Tai vaikka kirjahyllylle. Ainahan sitä tämmöisellä käyttöä on. Mutta kylläpä rupesi jo Oregoniinkin tylsymään. 2 viimeisessä puussa niin tuntuu, että ei uppo ennen. Mutta enpä kyllä ihmettele, kun katsoo niitä tukkia. Katokke. Ottaahan se vähän tylsyä ketju, jos tämmöiseen saa. Ei ihan muuta vasten kannattaisi näitä ehkä
säilyttää. Eihän tuo missään nimessä joka päivä sen käyttöön tule, mutta isoja koivuja ja isoja pölliä sahata se varmaan ihan mainio saha. Tai pistäkää kommenttia ihmeessä, rehellistä mielipidettä tuosta. Sopiko satasella parempia sahoja? Varsinkin isompia sahoja. Sopihan sille jotakin niitä pieniä sahoja, mutta nekin taitaa olla vain noita Kiinasahoja. Mutta siinä on iso Kiinasaha. Joo, nyt en mainosta ennen enempää. Käy vähän Pietu arvioimaan tämän työn tulos. Joo, Pietu mittoo heti, että tuliko oikein mittaista tupapuuta. Se on tarkka näissä. Joo, tähän tuli ihan halottavaa. Kyllä siinä joku illan sopi tuossa halakomakone järjellä istua, mutta sehän on mukavata touhua se, vai mitä Pietu? On. Joo, mutta kiitoksia jos jaksoitte katsoa videon tänne asti. Pistäkää peukkua, kommenttia, että tekeekö tämmöisellä satasen sahalla ylipäätään mitään, vai oliko tämä joku tekoäly-trikkikuva, kun minä sahasin nämä, ja kestääkö tämä pyhätöntä viikkoa sitten. Sitä ei tietenkään voi tietää. Kokkeilemallaan se selviää. Ei muuta kuin kiitos ja näkemiin. Nyt lähdetään Pietu kepukota heittelemään. Lähdetäänkö? Hän pellolle kepukota heittelemään, kun on pellotkin ajettu, niin on hyvä siellä juosta. Tulee.